Jaakon matkassa -kirjaa ei alun perin ajateltu kirjaksi sillä tavalla, että kirjoitanpa tässä nyt kolumnia tai pakinoita ja tein niistä semmoisen setin ja myyn sen sitten uudelleen. Vaikka kyllä tässä on ollut enemmänkin semmoinen aha-elämys, että mä keräsin näitä mun kirjoittamia tarinoita ja laitoin ne kronologiseen järjestykseen mun työhuoneen lattialle. Ja kylläpä sitä muuten sitä jatkometritolkulla, kun niitä on 60-70 tehty tai jotain sellaista. Ja sitten mä vaan huomasin, että niissä on niinku hyvin tyypillisiä otoksia mun elämästä. Jotkut niistä kertoo jostain ihmisestä, jotkut kertoo jostain yllätyksellisestä tapauksesta, jotkut jostain esineestä. Jotkut on liikuttavia, jotkut on hauskoja ja näin poispäin. Niin mä otin vähän joka kategoriasta mukaan jotain. Ja sitten myöskin tietenkin ihan maantieteellisesti ja ajallisesti näitä liikuttaisi maapallolla mahdollisimman monessa paikassa. Ja ajallisesti, että se olisi sellainen suora tuolta vuodesta 1983 tähän päivään. Mutta nehän ei suinkaan ole pelkästään niin toisintoja näistä kolumneista, jotka Matkaupas-lehdessä ovat ilmestyneet, vaan Jaakko on kirjoittanut ne uudestaan ja siellä on ne välitarinat, jotka liittävät ne toisiinsa ja siitä on tullut Jaakon eräänlainen epävirallinen elämäkerta. Graafikko Petri Salmela sai mut ymmärtämään, että se on hienointa ja intiimeintä, mitä tänä päivänä voi toiselle ihmiselle tarjota, on oman albumin vanhat kuvat. Vaikka ne on väljähtyneitä ja haalentuneita, niin kyllä niissä on voimakkaasti tunnetta, sellaista, mitä ei digikameroissa ole. Onko joku tarina siellä tai joku paikka, joka on sinulle rakkain? Kaikista ensimmäinen tarina, mikä mä oon koskaan kirjoittanut tällä tyylillä, on täällä niin aika keskipuolella tätä kirjaa. Se kertoo siitä Puerton Perrosta. Niin se on semmoinen niinku liikuttava sydämenkäypä tarina. Ja sitten toi ihan viimeinen Indonesiassa tai Leikki-Indonesiassa tavattu opaspoika, joka opetti mut niinku näkemään luontoa vähän toisella tavalla. Mä toivon, että tällä kirjalla olisi sellainen vaikutus, että kun sä oot istunut alas ja syventynyt tähän, niin susta tuntuu, että sä olit siellä. Mä koin sen. Mä sain palasen siivun sitä ihanaa hetkeä tai sitä onnetonta tilannetta tai jotain tällaista. Tietenkin kokemuksen ja elämyksen. Ja totta kai tää saattaa nyt innostaa rohkaista lähtemään, mutta parastahan se olisi, jos ihminen lukisi tätä ja ajattelisi, että ei mun tarvi lähteä mihinkään, kun tää oli niin kiva reissu.